Miten mun täytyy tunnustaa, että mulla ei ollut telkkaria sitten 90-luvun, niin jouduin menemään ihan suoratoistopalveluihin vähän kuuntelemaan paremmin sun tuotantoa, niin mikä sitten on, klasari vai jatsi, kumpi on sulle tänä päivänä rakkaampi? Kyllä se on klasari itse asiassa. Joo, ei sille voi mitään, mutta se liittyy ehkä tähän vaiheeseen nyt, että kun mä oon Trio Töykeessä, niin siinä meni 18 vuotta. Ja sen 18 vuoden aikana mun päätehtävä oli aina miettiä, että mikä on se seuraava levy, mikä me tehdään ja mitä biisejä sillä on. Sitten siinä oli vähän New Trioa, Marsia, Felix Zenger ja sitten mä liityin tänne Act-merkille, missä mä oon ollut viimeiset 11 vuotta. Ja mä oon tehnyt sinne 11 levyä. Niin mä oon niinku koko elämäni miettinyt aina niinku sitä seuraavaa jatslevyä ja on niitä tullutkin ihan kivasti tässä. Niin nyt sitten mä haen haastetta itselleni tuolta enemmän orkesterikirjoittamista, konserttoja, oopperaa, tämmöisiä työtehtäviä mä otan nyt vastaan ja semmoisia niinku erilaisia kokonaisuuksia kuin jatslevy. Mutta että soolopiano jazz-levy, duo jazz tai trio jazz, niin mä oon aika paljon näitä taikinoita jo vatkannut tässä. Niin on pikkasen vaikea ainakin nyt keksiä sitten semmoista freshia lähestymiskulmaa. Ja sitten kun on mahdollisuus pompata vaikka oopperan pariin, niin mä oon nyt sitten tekemässä sitä, että kyllä me muusikot tarvitaan niin kuin haasteita, jos ikävuosia sitten suodaan, niin ennenhän sitä ongelmaa ei ollut, kun kuoltiin nuorena. Niin, tai joku Jaco Pastorius, joka sitten hoiteli itse näitä dilemmoja. Mutta mä ainakin tarvitsen sitten, että mitä seuraavaksi, mikä olisi semmoinen vähän semmoista uudenlaista ja näin. Niin. Ja sitten kyllä se 1800-luku ja 1900-luvun alku, niin oli se ihan käsittämätöntä aikaa klassisessa musiikissa, että täydellisiä partituureja, ilman sävellysohjelmia, ilman MIDI-demoa ja ilman Pro Toolsia ja Sound Toolsia ja mitä vaan, että siis täydellistä käsityötä. Eli käytännössä, jos jollain on siellä valmis käsikirjoitus, oopperaa ja sanat ja kaikki, niin sä mielellään sävellät sen. Katsotaan se materiaali läpi. No tietysti joo. Eikä ilmaiseksi niin, ehkä. No se rahasta nyt viis. Niin. Mutta joo. Mutta ihailen sitä. Sanotaan, että Puccinin joku La Bohème. Ihan käsittämätöntä käsityötä, miten se on tehty. Joo. Mites sitten vakava taide tai Risto Räppä, elokuvan musiikki tai jammailu tosiaan sen edellä mainitun Felix Zengerin beatboxauksen kanssa? Kerro muuten vähän tuosta Risto Räppäjän jutusta, että siitäkin. Risto Räppäjä mä oon tehnyt 20 vuotta. Risto Räppäjä lähti pienestä musiikkinäytelmästä Helsingin kaupunginteatteriin, johon tein muutaman laulun. Ja siitä se sitten lähti leviämään kuin taikina, eli tehtiin ensin 3 elokuvaa Mari Rantasilan kanssa, jotka kaikki oli niin kuin aina sen vuoden katsotuin suomalainen elokuva. Sitten se elokuvasarja siirtyi Timo Koivusalon käsiin, hän teki 3 ja niissä mä en ollut mukana ja nyt olen tehnyt jo 2 sitten, että se on seurannut. Niitä on kiva tehdä, koska siinä musiikki otetaan niin kuin tosissaan. Monta kertaahan se tuottajaporras, niin ne ei ota musiikkia tosissaan. Että varsinkin jos tehdään niin sanotusti lasten tai nuorten musiikkia. Nimenomaan, mutta tässä kun se oli niin kuin alusta asti se musa oli tärkeä osa, niin siellä ei voi kukaan ei kehtaa sanoa, että no väännä nyt jotain siellä kasiolla jotain. Että yleensähän se menee niin, että jos muusikko haluaa mennä niin kuin
tuottajan luo esimerkiksi kasvattamaan olematonta musiikkibudjettia, niin hän, tämä muusikko Raukka, ei pääse siihen palaveriin, koska sillä tuottajalla on niin iso uusi auto, että se blokkaa sen oven. Se ei pääse, se niin. Joo. Joo, tämä on tämä vanha vitsi. Joo. Mistä ilmestyi kään tuottajan uusi auto? joo. Se, joo, niitä on kiva tehdä. Ja siis tätä on hirveän vaikea selittää, tätä mun niin kuin, kaikkiruokaisuutta, mutta se on ollut ihan lapsesta asti. Eli mulle on ihan sama, onko Radion sinfoniorkesteri tai Risto Räppääjä tai Johann Sebastian Bach tai vaikka salsakeikka. Et mulla oli lapsena jo, että Mozartin konsertto, niin se oli todella siistiä. Ja sitten jos Junnu Vainio laulaa, että yleisessä saudassa miesten, niin se oli yhtä siistiä. Et mulla ei koskaan ollut semmoista korkeaa, vaan että on kiinnostavia tekijöitä, jotka osaa homman, ja siinä on jotain, joka mua kiinnostaa. Se voi olla Eddie Palmieri, salsapianisti, tai Michel Petrucciani, tai Jaco Pastorius, tai joku. Että on tämmöisiä hahmoja, että mä en koskaan niin kuin sitä, missä ne on tässä niin kuin korkea, matala tasolla. Luojan kiitos. Niin kun, nyt kun vuosikymmenet on vierinyt, niin nämä tämmöiset hahmot kuin Junnu Vainio tai Topi Kärki, Reino Helismaa, jotka eivät ehkä kokeneet olevansa niin arvostettuja silloin kuin Joonas Kokkonen tai niin, Rautavaara, niin. Että siinä oli tämmöistä, niin sitten se on niinku noussut heidän, he eivät ehkä nähneet sitä itse, mutta se on, niinku, se on tasapainottunut, että joo, ikään kuin semmoinen kansantaiteilija, Juise tai Kari Tapio tai joku tämmöiset hahmot, niin heidän niin kuin arvostus on noussut niin kuin huimasti, ja se on musta ollut hienoa huomata. Mutta mulla ei ole mitään, ainut mistä mä en hirveästi tykkää on se, että jossain pyörii joku formaatti, ja sitten joku, että tuodaan tämä Suomeen, tehdään tämä niinku tismalleen samalla lailla. Niihin mä en ole lähtenyt mihinkään mukaan, että tämä on hirveä hitti Belgiassa, että meidän on nyt pakko tehdä tämä Suomessa. Ja sitä on hirveästi musiikkipuolella, mediapuolella ja näin, mutta mä en ole missään niissä mukana. Mä oon kyllä pyydetty, mutta mä oon vaan näissä, mitä voi itse rakentaa, mutta se on ihan sama, onko se kevyttä vai vakavaa. Joo. No arvostan kyllä, koska itsekään en tykkää noista niinku automaattiformaateista. Sinänsä, niissäkin voi olla hyvää sisältöä. Ne myy hyvin. Joo, ne myy. Mä ymmärrän, miksi niitä tehdään, mutta että mä en ole niitä toteuttamassa. Joo. Miten se sitten, jos ajatellaan näitä tyylilajeja, sä oot tosiaan vähän laidasta laitaan hyppinyt, niin sotket sä myöskin niitä sitten taas omassa soitossa, että jos sä soitat, ei nyt ehkä glasariin jatsia tai rockia, mutta et niin kuin, meneekö ne välillä ristiin sitten? Kyllä huomaamatta tai huomaten? Menee ne välillä ristiin, joo. Siis, mutta mulla ei ole mitään semmoista halua, että jos mä oon soittanut vaikka Bachin tokkaatta ja fuugia, ja sitten joku soittaa mut rokkikeikalle, niin että mä alkaisin siellä niinku, että mulla on kyllä, nämä on ihan selvät, niinku nää, että missä mitäkin, mutta sitten välillä syntyy niitä tilanteita. Esimerkiksi nämä Mozartin pianokonsertot, niin niissä on näitä kadenssipaikkoja. Ja mielenkiintoista on se, että maailmanhistorian kaksi ehkä kovinta improvisoijaa, Chick Corea ja Keith Jarrett, kun he soittavat näitä Mozartin konserttoja, tulee se kadenssi, missä voi valita, että soitatko kirjoitetun kadenssin, se on yleensä Mozartin itsensä kirjoittama, tai sitten sä voit valita, että improvisoitko itse. Niin nämä kaksi mestari-improvisoijaa eivät koskaan improvisoi, kun he soittavat klassista musiikkia. Mä en ymmärrä sitä miksi, mutta he eivät luultavasti pysty sitten tuottamaan sen tyyppistä improvisaatiota, joka sopisi siihen. Niin. Mutta nämä on taas mulle niitä juhlapaikkoja, että kun mä olen vienyt joltain klassiselta pianistilta keikan, hänen suunsa edestä nappassut sen hänelle kuuluvan keikan, niin se mun ainut, niin kuin se mitä mä voin tehdä siellä eri lailla on se, että mä improvisoin nämä kadenssit
ja sitä mä teen paljon ja jo, aina kun mä soitan pianokonserttoja, niin se on se mun juttu. Mutta tota, jokaisessa tyylissä on omat juttunsa, mitkä pitää tietää ja semmoinen, että kaikkea sekoittaa. Esimerkiksi salsa-musiikissa niin pianistin pitää soittaa niitä monttuunoja, eikä koko ajan esitellä jotain helvetin polyrytmissä, vaan se on niin kuin lehmänkello tai guiro, että sun täytyy, mutta se ei ole niin kuin hirveän luovaa. Tai sitten argentilainen tango nuevo, Piazzolan kappale, siellä voi jo paljon enemmän laitella omiaan. Ja tosiaan sitten voi mennä lavalle ja alkaa soittaa omasta päästään niin kuin Jarrett ja katsoa, kuinka pitkälle sillä pääsee, jos haluaa olla niin kuin toisella. Mutta että jos haluaa soittaa monia tyylejä, niin niitä pitää kuunnella ja opiskella. Ei se ole yhtään niin kuin selkeätä. Ja itse asiassa yksi vaikeimmista on hyvä pop-piano. Se on niin kuin todella hyvä pop-piano, jossa kaikki menee kohdalle, että siellä ei ole yhtään ylimääräistä ja kaikki on taimissa, niin se on ihan helvetin vaikeaa. Se voi olla paljon vaikeampaa kuin joku Rahmaninovin pianokonsertti. Okei, eli poppi ei olekaan ihan niin kuin kevyttä musiikkia. Ei todellakaan.